Niin, arvatkaapa mitä, nehän oli sitten sieltä tota... Sä olisi kunnanjohtajakin joutunut risuunsa vuottaa siellä, ei ollut muuta hommaa sitten ollut ja... Ne oli tuota sitten... Kauppa-auto oli tullut siihen pihaan ja ei siinä ollut kuitenkaan ketään menijöitä ollut, niin... Ne oli sen terveysasemankin siirtäneet sitten toiseen kaupunkiin ja... Vaikeaksihan oli ne hommat mennyt. Niin tuota, sen takia niin nyt... Meisterin perässä vedettävää työkalusalkkua. Niitä on semmoisia perässä veettäviä ihmisiä kans olemassa. Tai tässä on semmoinen perässä veettävä salakku. Näitä möi viime vuonna mahdottomat määrät, mutta tuota, rahteja ja muiden sisäostohinnat on vähän noussut. En pysty ihan sammaan, mutta minäpä teen kovan tarjouksen 20 kappaleen erää joka tapauksessa tätä. Huutokaupassa tosiaan kahto oli huutokaupat.comissa 235 euroa huuettu pokkana tämmönen. Mutta 95 euroa ja rahtimaksua vähäsen. Tässä on meisselit, monenlaiset. Sitten tuota, tämmöistä pientä käsimaskartelutyökalua. Hylsysatsit, vihevehket ja räikkäpäillä olevat nämä avaimet. Ja näitähän totta pelkästään huutokaupassa niin huutanneet jopa 50 pelkästään tätä sarjaa. Että siihen nähden niin tuota 95 euroa kaikki nuo. Elikkä huutokaupasta on tätä sarjaa mennyt melko paljon, niin se on sama avainsarja mikä tuossa. 20 kappaleen erää 95 euroa näitä. Sitten tuota tehdään semmonen juttu kanssa, että tämä myyään muuten tuota niin tämä porakone, Einhellin porakone. Tämä on 89 vai 99 normaali hinta. Iskevä. Silmään iskevä porakone. Pannaan sille semmonen hinta niin tuota 49,50. Ja siihen powerchangin akku ja laturi. Sama hinta, alle 50. Alle 100 sen nyt porakonesetit ja vermeet, niin tuota, saattaa ruveta pihahommia tekemään ja kunnostelemaan. Näitä on jonkunlainen erä vielä, 24. 10 porakonetta, semmoiseen hintaan. Ja löytyy, kaikki löytyy tosiaan akuutkin sitten ja laturit. Siitä kova box-homma. Timco-kompressori 95 euroa, keskimääräistä parempi kahden hepaa. Näitä on pikkusen köykäisempiä vielä, myyvää jopa kalliimmalla. 1,5 kilowatin moottori, 206 litraa minuutissa tuotto. Noita on 180 litraa ja semmosi nuihin hintoihin. Nuo poisto. Nuo poisto on nuo. Ei mitään poistoja sinällään, niitä saa sitten lisääkin, mutta en tiedä saako tuohon hintaa sitten. Hullut ostajan markkinat oli mulla tuossa ja tuota... Niinhän siinä kävi, että tosiaan kyllä siellä puutukkurin ennätysmyynnit on nyt paukkunut nuissa. Se on ollut hieno homma, mutta ei mulla nyt ihan sitä 60-70% verkkokaupan myynti kasvanut, mitä tuossa oli lehdessä oli juttua, että nyt tämä korona aiheuttamana, niin sen verran verkkokauppojen myynnit kasvanut, mutta kyllä siellä mullakin niin kasvua on kuitenkin, mutta vielä mahtus kasvua. Kasvun varaa on tuota kyllä mulla vaatteessa jonkun verran. Sitten tuli tuota uutuusjuttu. Tällä ei tule autoon ruttu. Vaikka tommonkin osittain kyllä aika tuttu. Niin tuota tämmösen tarvit tuota tarvit tämmösen tuota minäpä virittelen tämän tuohon tuota renkkaan täyttö laitteen. Se ehkä on niin kova hinta minkä mä laitan, että mä en voi sanoa sitä tähän videolle, niin se erää minkä mä myön sitten. On parempi, etten saanut puhua siitä mitään. Vähän niin kuin tuo työkaluvaunukin, mutta... Voi, kuulkaa hyvä pikkurova, kun tota ajan tyhjällä auton renkaalla kuule ja... Se on kuulkaa vaarallista ajaa, jos varsinkin jos
Venttiilihattu on vielä renkaan päällä, kuulkaa, kun ajatta. Kuule. Mutta eipä hätiä mitiä, kun on Kimpon renkaan täyttölaite, saa näyttää nyt parhaat puolensa tai sitten puolensa. On aivan pränikkä. Ei ole latattu. Nyt on riski. Riski on nyt suuri. Nyt on riski muuten suuri. Otin väärän laitteen työpaikalta mukaan. Lataasin toista ja otin toisen. Se on vähän sama kuin joskus on, kun joku kahtoo tuotetta kaupassa, että testaa sitä tuotetta ja sitten ottaa toisen tuotteen. Niin sehän saattaa olla rikki se toinen tuote, pahuusviekkiö justiinsa. Justiinsa silloin saattaa olla rikki. Täällä on muuten semmonen suojahattu, mun pitää kahtoa, että miten se lähtee pois. Elää sinä pyörissin. Täällä on tämmönen suojatuppi. Sinä älä mene sinne ainakaan. Otetaan se siihen rytkyttämään. Täyttyykö rengas? Ja milloin täyttyy? Sitä pikkuhiljaa täytti. Lukemat tuossa vaihtuu. Hidasta, mutta tämä on tuommoinen 18 tuuman rengas, 24560. 18. Iso rengas. Akkua ei ole ladattu, tehdään pakkaa tuon nyt. Mä asetin 255, mun pitää laittaa vähän isommalle. Nyt se voi säätää mihinkä se asti se haluaa havata ja sitten siihen se katkii. Ja nyt säihin 2.8, niin se katkasi se siihen ja... Katsotaanpa, onko siellä... Joo.
Siinä on meillä oikeat paineet nyt. Tähän tulee mukana tuota niin tämmönen säilytyspussi. Tämmönen on tämä kone tuota. Kauan aikaa siinä menee, kun se pumppaa, mutta tuota siinä on tosissaan tuo on hyvä puoli, kun on tämä tupakisytyttimestä saa sitten virran otettua ja sitten on verkkovirta on kans. Ja tupakisytytin ja sitten tuo akku. Ja tuo akku nyt pyöritti tuossa, tiesi sun kuinka kauan pyörittäis vielä, ei ole latattu edes tuota. Kyllä varmaan kaksi rengasta täyttää melko isua. Ja sen kun pistää vaan puhaltamaan se siihen ja pistää nuotion päälle ja antaa renkkaan täyttyä. Noin niin kuin tievarressakin jos on, niin nuotiohan siinä ensimmäisenä tulee mieleen laittaa päälle ja ruveta makkaraa paistaa ja laittaa tämä vaan sitten puoleksi tunniksi töihin. Että näkee mihin vaan sitten.